täällä ei äiti pistä muuta kuin käsiä ristiin ja pyytää taivaalta voimaa ja varjoa. Se niin kuin mun näkökulmasta näyttäytyy enemmänkin siltä, että äläkää nyt helvetissä vaan kukaan myykö mitään. I was like overreact in this situation. Toivottavasti en joudu vaikeuksiin tämän asian johdosta. Jammoja, mitäpä tähän nyt ne? Tämä on väsynyt. She just look at my passport and then she say me like you can go with this visa.